No niin. Siellä on semmonen sänky. Kyllä on hienot. Hienot huoneistot on kultarannassa. On kyllä ja Eljami voi sitten nukkua siinä. Ja... Hienot hotellit ja siinä on terassikki näköjään. Semmonen terassi ja siellä näkyy metin. Tulehan ei mitään. Oi miten ihana paikka. Kylläkä täällä viihtyy. Tulukkeepa sinne. Tulukkeepa tänne. Tulukkehan siis. Tulukkehan tänne niin. Aika ihana. Joo. Isi säätää siitä kohtaa tätä ilmastointia pikkasen pienemmin. Siellä sitä ollaan pari päivää ja huomenna lähettää sitten mumimaailmaa. Ja... Vessa löytyy tieltä ja täältä löytyy sitten mies. Ja tämmönen täällä. Semmonen siellä ja... Tämä on imuriita. Joo. Hyvältä näyttää ja tota... Hyvältä näyttää ja... Tästä se loma alkaa ja tota... Näin niin. No tosiaan tota... Netin kautta löymin tämän kultarannan ja tota... Kato, että hyviä arvosteluja on saanut niin tuota, ei kun sitä kautta, vaan sitten varattiin tänne, varattiin huone ja toimii tosiaan sitten ovikoodilla pääsi sisälle, että sähköpostiin lähettivät sitten ovikoodi, kun tultiin myöhemmin tänne paikalle, niin tuota, sillä tavalla päästiin sitten sisään. Mutta ei tässä mitään. Ruvetaan tässä tavaroita purkamaan, että alkaa olla ilta, että kello on. Paljonko se kello on? 8:50 jo. Ja tuota. Näin, ja huomenna on pitkä päivä, sitten lähdetään tosiaan ne mumimaailmaan. Näin. Mutta ei mitään. Katsotaan kultarannasta lisää videota tässä. Äiti, mä pitään tänne. Parin päivän aikana vielä. Ja... Näin niin. Eikä. Mulla katsotaan vielä, että onko teillä... On teillä jääpapikki. Saapa evät sinne. Saapa vähän evätä sinne. Kohta lähdetään illalla. Mutta ei mitään. Kun näihin kuviin ja tunnelmiin. Naantalista.